olen seurannut Columboa ja se on ollut yllättävän vahva sarja. Toki muistin sen hyvänä ja mukavana sarjana, mutta näin aikuisena siitä saa vielä enemmän irti. Ja se sarja on kestänyt myös hämmentävän hyvin aikaa. Toki siinä on aika paljon näitä tällaisia toistuvia gimmikkejä, että jotakuta voi vähän häiritä, että sillä on jatkuvasti kynä tai joku muu asia hukassa. Ja sitten sen hankkimiseen aina käytetään aikaa ja muuta. Ja nämä on monesti myöskin käteviä keinoja esimerkiksi saada epäilyiltä sormenjälkiä ilman, että he kiinnittää siihen huomiota ja muuta. Samoin siinä on joitain tällaisia yllättäviäkin piirteitä ollut. Että yksi rasittavaksi kokemani gimmikki on ollut se, että Columbo, jonka muistin olevan tällainen rauhanomainen, ei-väkivaltainen dekkarisarja, niin hyvin monesti asettautuu tämmöiseen näennäisen hengenvaaraan, jotta saa tunnustuksen tai saa sitoutettua sen epäillyn johonkin murhayritykseen tai muuta vastaavaa, että on jossain määrin jännää huomata, että miten Columbo ei syökkään myrkytettyä hilloa, vaan ainoastaan teeskentelee, tai hän opettaakin ne koirat siihen, että kun ne kuulevat Rosebud-sanan Citizen Kane-elokuvasta, niin ne eivät raatelekaan, vaan ovat sen sijaan ystävällisiä, ja miten tämmöisen julkiskokin viini vaihtuukin niin, että sitten Columbo ei juokkaan myrkkyä, vaan myrkky jää todisteeksi siihen sen huippujulkiskokin omaan viinilasiin ja näin edespäin. Sieltä löytyy jatkuvasti näitä tarinoita, missä on tämmönen giljotiinilla tapettu taikuri ja sitten Columbo riggaa sen taikavermeen niin, että se paha luulee murhaavansa Columbo, mutta ei murhaa. Nää käy vähän tällaiseksi rasittavaksi, mutta kaiken kaikkiaan tämä sarja on mukava osittain sen takia, että se ymmärtää, että miten tärkeää on aina kysyä lisää kysymyksiä. Se on lähestulkoon sokraattinen tässä. Ja siksipä minä käytänkin tämän videon siihen, että luon jonkinnäköisistä kysymyksistä ja vastauksista muodostuvan luettelomuotoisen yrityksen selvitä tervejärkisenä nykyisen Orvon hallituksen alla. Aiheet vaihtelevat, minä en. Monesti filosofit innostuvat kysymyksistä, erityisesti sellaisista kysymyksistä, joihin ei välttämättä koskaan saada vastausta. Ja nämä ovat heille parasta mahdollista ikinä. Itse olen kuitenkin jossain määrin pragmaattisempi ja silloin minulle vastaan tulee sitä, että on kysymyksiä, joihin ei saada vastausta, ja sitten on kysymyksiä, joihin ei haluta vastausta. Ja kysymysten dynaamisuus on tietenkin myös toinen asia, että yksi kysymystyyppi voi muuttua vaikka miksikä. Ja pahimmillaan kysymykset avaavat muita kysymyksiä. Ja se, että meillä on joku kysymys, johon ei saada vastata, niin se ei välttämättä tulevaisuudessa takaa hirveästi. Näin voidaan havaita, kun esimerkiksi meidän tutkivat journalistimme ovat pitkään yrittäneet kysellä Junnilalta asioita, ei mistään pesukarhuista ja kravateista, vaan vakavista kysymyksistä siitä, että hän on julkisesti ilmoittanut itselleen tietyn näköistä työhistoriaa ja koulutushistoriaa ja muuta, ja näistä ei sitten ole saatu minkäännäköisiä todisteita esimerkiksi yliopistolta. Ja kun näistä on kyselty, niin Junnila ei ole antanut vastausta, ja tällöin me päädytään siihen, että tässä on joukko kysymyksiä, joihin Junnila ei halua antaa vastausta, ja tämä on se syy, miksi me emme saa niitä vastauksia. No, nyt häntä on sitten tentattu, ja hän on vastannut näihin kysymyksiin, mutta nämä kysymykset ovat tuottaneet lisää kysymyksiä. Voi olla, että kun sen ryteikön suoltaa loppuun, niin siellä ei ole mitään vastausta, ja se tavallaan on se, miksi meillä on näitä kysymyksiä. Ei ole mitään yritystä pahimmillaan. Tai jos on, niin se saattaa kyllä olla semmoinen yritys, että ei välttämättä ole miellyttävää tutkivan journalistin semmoisiin tunkea. Onko turvallistakaan enää sellainen? Sillä normaalisti kaikkeen juridisesti pätevään lailliseen liiketoimintaan liittyy paperityötä, josta jää jälkiä. Siinä vaiheessa, kun ruvetaan pelaamaan semmoista peliä, missä firmoja ei ole olemassa, niin siinä on semmoinen omanlaisensa maailma monesti takana. Sitten on tietysti semmoisia kysymyksiä, joihin ei todellakaan halua vastausta,
yhden sellaisen sain tänään, kun pistin Googleen kysymystä, että what? Ja sit mä ihmettelin, että onpas kummallisen eksaktia. Ja sitten minä googlasin. Ja jumalauta, en minä teille voi tota vastausta antaa. Google itse ehdottaa mulle jotain ja sit se vastaus on niinku todella niinku hämärä. Ei näin. Mutta me näemme tosiaan, että meillä monesti on kysymyksiä, joihin ei ole vastausta. Sitten me saamme sen vastauksen ja me emme haluaisi sitä siinä vaiheessa. Ja samoin meillä voi olla kysymyksiä, joihin ei saada vastausta. Ja kun niihin vastataan, niin me saamme lisää kysymyksiä. Mutta maailmassa tietysti on runsaasti kysymyksiä. Ja jos me oikein kovasti yritetään, niin me voidaan saada niihin myöskin vastauksia. Ehkä jopa kannanottoja tai statementteja, jos kunnollinen lopullinen vastaus ja lopullinen ratkaisu jääkin uupumaan. Jos meille asetetaan kysymyksiä siitä, että kumpi kuvista on historiallisesti merkityksellisempi, niin moni voisi ajatella, että sodan loppuminen on sellainen tärkeä asia ja sen vuoksi toinen kuva on arvokkaampi. Se kertoo aidosta historiasta toisin kuin tuo, joka on vain oman elämän menneisyyttä. Kuitenkin samalla me tiedetään, että tuo dogecoira on erittäin levinnyt ja sen takana on pyörinyt dogecoinia ja vaikka mitä muuta vastaavaa. Sillä selvästi on jotain arvoa. Ja se alkaa olemaan myöskin menneisyyttä. Historiahan ei tutki vain sitä, mitä on tapahtunut joskus 1200-luvulla. Ja tämä on avain siihen, että monesti kun me puhutaan siitä, että joku on kiinnostunut historiasta, niin ne oikeasti on kiinnostunut historiasta. Ja se selviää aika nopeasti. Sä rupeat puhumaan niiden kanssa historiasta, niin ne valittaa siitä, että sä et puhu tärkeistä asioista, kuten sodasta. Ja sit sä et puhu tärkeistä asioista arvollisesti, kuten siitä, että minkälaiset kunnolliset miehet silloin oli. Ja me tiedetään tämä. Tämä on tämmöinen efekti. Tämä on tämmöinen ilmiö. Ja tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen, koska tämä kertoo siitä, että meillä ei ole sitä ajatusta siitä, että mikä on esimerkiksi ihmiskunnan kehittämisen kannalta ollut tärkeää. Minkä näköiset maataloudelliset innovaatiot on tehty ja miten ne on levinnyt. Ja tämä tämmöinen sotakeskeisyys ja ajatus, että nämä on tärkeitä, on itsessään arvolla tautunutta. Eli kun meillä on näitä ihmisiä, jotka on puhuvina historiatieteestä, niin ne puhuu oikeasti enemmän arvoistaan. Ja mun on tästä hupasaa puhua, koska tietysti hemailijana niin olen kiinnostunut kaikesta tällaista miehekkäästä. Mutta samalla jopa sellainen puolijulkinen vaatimus on siihen, että jos sä rupeat selittämään, että miekkailu on tärkeää, niin sä oot jotenkin niinku erehtynyt. Which is bullshit. Totta kai se on tärkeää. Se ei vaan ole käytännöllistä modernissa sodankäynnissä. Ja se niin kuin kertoo just siitä, että meillä on sellainen tietty ajatus siitä, että mikä on triviaalia ja mikä ei ole triviaalia. Ja oikeasti historiallinen miekkailu on siitä jännä harrastus, että se demoaa sitä, että kaikki niin kuin pitää sitä triviaalina ja sä tavallaan saa sanoa, että se on tärkeää. Mutta samalla sä saat harrastaa sitä huomattavasti enemmän ja tuoda sitä huomattavasti enemmän esiin kuin se, että sä puhuisit niin kuin muista historiallisista aiheista. Eli se miehekkyysteema siinä on semmoinen, että se antaa oikeutuksen. Semmoisen oikeutuksen, jota esimerkiksi maanviljelyhistoriasta keskusteleville ei suoda. This is interesting. Näin Radwifismiin liittyvän meemin, jossa henkenä oli se, että jos on kotona ja hoitaa lapsia, niin se on kaunis ja arvokas asia ja se on jotenkin jopa vähän tyhmää olla semmoinen nainen, joka on töissä ja selittää olevansa vapaa, kun työssä niin joutuu työskentelemään pomolle, joka vihaa sinua. Ja sit samanaikaisesti siellä taustalla se pomokin huutelee, että hei, mitä sä vastailet noihin tommosiin kysymyksiin siitä sun vapaudesta, kun sun kahvitaukos on jo päättynyt. Kun samaiksi se tradwife taas, niin se on kotona ja se työskentelee miehelleen ja lapsilleen, jotka kaikki rakastavat toisiaan, mikä kertoo vähän mielenkiintoisia oletuksia perheistä. Ja tässä ilmapiirissä niin
Se, mikä mua eniten kiinnostaa tässä, on se, että sä otat tämmöisen kunnon alfamiehen. Niin ne on niin lähellä sitä, että ne ei hylkää niin sanotusti kapitalismia. Se on niin lähellä, ne ymmärtää sen. Ainut, mitä niiden tarvittisi tehdä, on se, että ne samastuu siihen naiseen, joka työskentelee sille pomolle, joka vihaa sitä. Ja tajutaan, että this is my life every fucking day. Ja ainoastaan se, että ne ei kykene samastumaan siihen naiseen, takaa sen, että toi meemi toimii. Me kaikki tunnetaan sanonta puunhalaaja ja me tiedetään, mitä se tarkoittaa. Ja jos jotenkin on elänyt tynnyrissä, niin kuin joku Diogenes tai Kaspar Hauser, niin siitä huolimatta tämä asia selviää hyvin nopealla googlettamisella. Se, mikä tässä sanonnassa on pelottavaa, on se, että jos sen alkuperää lähtee penkomaan, niin hyvin nopeasti sieltä löytää, että tämä ajatus puun halaamisesta sitoutuu ihan oikeaan kansanliikkeeseen. Ja siinä vaiheessa ajattelee, että haa, tämä sanonta, joka viittaa tämmöisiin hörhöihin, niin se nojaa tosiasioihin. Ja me emme ole yllättyneitä, mutta itse asiassa sitten kun katsotaan, että mitä nämä hörhöttelijät ovat tehneet, niin eihän siinä voi oikein tehdä mitään muuta kuin katsoa ja kunnioittaa. Nimittäin puun halaaminen oli tämmöinen liikehdintä, jossa yritettiin estää paikallisten metsien kaatamista teollisuuden tarpeisiin. Ja tämä vietiin niin pitkälle, että ihmiset halasivat niitä puita ja niitä kuoli siihen. Mikä kertoo siitä, että miten hyvin tämä teollisuus kunnioittaa näiden yksilöiden henkeä ja terveyttä. Ja jo se, että joku on niin valmis seisomaan arvojensa takana, että on valmis kuolemaan erinäköisissä metsätyökoneissa, niin se on semmoinen, että siihen pitäisi löytää kunnioitusta. Että asiaa hoidetaan väkivallattomasti niin pitkälle, että ollaan valmiita kuolemaan itse. Siinä on kaunista. Mutta asia on tavallaan vielä pahempi, kun me muistetaan se, että tämä näiden uhraus nojautui rankkoihin tosiasioihin. Eli nämä ei vaan taistellut siitä, että ne metsät saa olla, vaan se kysymys oli siitä, että paikallinen asujaimisto tarvitsi tuota metsää elääkseen. Eli toisin sanoen kysymys ei ollut mistään henkihipuvihistelystä, vaan kysymys oli ihan siitä, että ne tarvi puuta erinäköisiin asioihin. Ne paikalliset ihmiset jäi ilman monenlaisia juttuja ja me tiedetään metsien tuhoutumisesta aika paljon. Ja jos ei muuten, niin Raamatun ystävät tietenkin tietää, eli he varmasti tuntevat erinäköisiä tämmöisiä paikkoja, jotka ovat olleet Raamatun kirjoittamisaikana erittäin tunnettuja puistaan. Kun ne on kaadettu pois, niin siellä ei enää ole mitään, mikä pitää sitä pintamaata pystyssä. Aavikoitumista seuraa ja muuta. Ja niistä olla toivottu vieläkään. Et täytyy muistaa, että kun roomalaiset käytti puutarviketta, niin se luonto ei toivu missään päivässä eikä vuosituhannessakaan. Ja tavallaan tämmöinen pysyvä tuho, mikä syntyy tästä, niin se on aika hupasaa. Ja mä tavallaan näen, että tämä on hyvin oleellinen symboli, eli kun meillä aina puhutaan näistä puunhalaajista ja viherpiiperöistä, niin tämä on hyvin monesti se taustalla oleva juttu. Ja tässäkin, no okei, se ehkä vähän löyhästi sitoutuu johonkin tosiasiaan siinä mielessä, että tämä ei ollut epäsekulaari luontoliikehdintä, vaikka sillä oli hyvin voimakkaat tämmöiset sekulaarit perusteet myös. Siinä oli tästä hindu-uskolaisuutta. Mutta samanaikaisesti nämä samat kaverit huutaa uskonnon vapaudesta ja esimerkiksi mun pitäisi jotenkin kiittää ja kumartaa sitä, että yhteiskunta on kristillinen yhteiskunta ja me ollaan velkaa kristityille ja tämä yhteiskuntajärjestys on kristillinen, mikä siis tarkoittaa sitä, että ne sanoo, että niiden uskonnollinen höppäpöppä on takana arvovalinnoissa ja käytännön ratkaisuissa, millä meidän yhteiskuntaa pyöritetään. Ja tällöin meidän täytyy kysyä, että minkä takia kristillinen höppäpöppä olisi jotenkin vähemmän naurettavaa kuin näiden hindulaisten höppäpöppä. Oikea vastaus on, että no siinä, että hindulaisilla oli myöskin niitä konkreettisia juttuja, kun taas kristityillä yleensä ei ole mitään muuta kuin se hengellinen todellisuus. Ja tämä on hyvin
mielenkiintoinen ensimmäinen kysymys. Meille usein kerrotaan, että pitää selvittää, että mitä ihmisten päässä liikkuu, ja tällöin meillä hyvin monesti tulee semmoinen vaatimus siitä, että se asia pitäisi olla sitä, että tutustutaan niiden propagandaan ja otetaan niiden propagandistinen näkemys siitä, että mitä heidän päässään liikkuu. Ja tällöin voidaan esimerkiksi antaa osittaisia ihan päteviäkin vastauksia siitä, että miksi meillä on joku konstiikki, joka kirjoittaa artikkeleita, joissa kerrotaan Jordan Petersonin ja Andrew Tatein kannattajista. Ja sitten me huomataan, että hän kertoo vaan, että Tateillä on erilaisia vaatimuslistoja kuin Jordan Petersonilla, kun taas Jordan Petersonilla on näitä tällaisia tunnettuja, konservatiivisesti hyväksyttyjä luetteloja. On ihan mielenkiintoista miettiä, että minkä takia Tatein yksityiskohdista ei puhuta. Ja silloin meidän täytyy tietysti huomata, että kun me kuunnellaan jotakuta, niin täytyy miettiä, että kuunnellaanko me asiaa vai kuunnellaanko me sitä, mitä se ihminen propagoi. Kaikki me tiedetään, että jos me halutaan totuus Jehovan todisteista, niin kyllä meidän on vähän selvitettävää, että mitä Jehovan todistajat tekee ja minkä näköisiä uskomuksia niillä on. Mutta samanaikaisesti, että se voi uskoa siihen Jumalan sanan. Sen täytyy pitää sisällään myöskin laajempaa analyysiä siitä, että mitä ne tekee. Ja tässä mielessä on tosi oleellista tajuta, että kun meillä on joku ihminen, joka kuuntelee Jordan Petersonia ja Andrew Tateia, niin siellä takana on tosiaan se, että ne haluaa näitä tällaisia vaatimuslistoja. Mutta hyvin monesti nämä vaatimuslistat koostuu muista ihmisistä. Eli me huomataan se, että esimerkiksi se suhtautuminen naisiin, niin siellä on aika paljon sitä, että vaaditaan, että mitä muiden pitää olla. Ja tämä on hirveän jännä, koska kun me törmätään tämmöiseen moderniin oikeistolaiseen liikehdintään, niin se on aika tavallista, että sinne ilmestyy tämmöistä ihmeuhriutumista, jossa se systeemi on se, että nyt ei olla enää inklusiivisia, kun ei enää mennä meidän sanelun mukaan. Ja tämä on parhaimmillaan huvittavaa, eli meillä on siis käytännössä semmoinen tila, jossa meillä on kaksi mielipidettä. Ensimmäisen mielipiteen mukaan tiettyjä katuja ja alueita on hyvä varata kävelylle, että niillä ei autot aja. Kun taas toiset on sitä mieltä, että joka ikisessä paikassa on se 2/3 autotiepinta-alasta varattavissa autoteille. Ja muut on sitten sitä, että jos kävelijät haluaa jossain kävellä, niin se on sitten ne räippeet siellä reunalla, jos nekään. Ja me niin kuin nähdään tavallaan se, että meillä on tämmöinen henki, jossa silloin kun mennään näiden autoihmisten pillin mukaan, niin ollaan inklusiivisia ja meillä on keskustelua. Ja sitten kun asiat ei 100% mene niiden pirran mukaan, niin sitten ruvetaan uhriutumaan ja vedetään juttuja joistain yksinhuoltaja isistä, joita ei olla. Eli me huomataan, että tässä on hyvin monesta sijaisuhriutumista. Mikä ei sinänsä ole väärin, jos se sijaisuhriutuminen perustuu näiden uhrien omaan tämmöiseen mielipidekirjoon, mutta näitähän ei koskaan kysellä, eli mutkin on esimerkiksi agnostikkona, niin ties mihin masinoitu. Et agnostikkojen etuakin ajaa tämä ja tämä asia ja kaikkea muuta. Etkö sinä nyt kykene ymmärtämään näitä juttuja, kuule? Me tavallaan niin kuin tiedetään, että tämmöinen tietyn näköinen suhtautuminen tiettyihin asioihin niin pitää sisällään tällaista ajatusta, että me ollaan oikeasti näiden ihmisten puolella, mutta sit usein se, mitä sillä haetaan, niin on antiteesi sille, mitä sä haluat. Et agnostikkoa esimerkiksi on pidetty etsijänä, ja tällaisille ihmisille on kullanarvoista se, että ne pakotetaan kirkkoon esimerkiksi. Ja se on tavallaan se dialogin taso. Ja se onkin tavallaan aika hupasaa, koska meillä on tämä uskontoteema ollut pitkään ilmoilla, ja aikanaanhan se oli se, että ristejä ei saanut ottaa pois luokan seinältä, eli luokissa hyvin monesti munkin kouluossaoloaikana, niin siellä oli kristillistä symboliikkaa seinällä näkyvissä. Ja kun niitä sitten haluttiin poistaa, niin se puhe oli se, että etkö sinä ymmärrä, että jos sieltä otetaan se risti pois, niin sitten se ei ole neutraali tila siltikään. Että sinä et saavuta ikinä sitä neutraalia tilaa ja näin edespäin. Ja mä olin silleen, että miten niin, eikö ne seinät voi olla tyhjät ja eikö se tyhjä seinä ole pikkasen eri asia kuin se, että siinä seinällä on joku Stalinin kuva. No, nykyään nämä ihmiset itkee, jos siellä luokan seinällä on jotain LGBTQ-symboliikkaa. Ja sitten ne on silleen, että aivopesu, ideologinen vaino. No silleen, jaa, miten? Kun, eikö se ollut vaan silleen, että ei se seinä voi ikinä olla neutraali, että
Jos siinä ei ole sitä LGBTQ-symbolia, niin siinä on jotain muita symboleja. Neutraaliutta ei voi saavuttaa, joten teidän valituksella ei voi olla mitään pohjaa. Ja ei. Tämä on tavallaan se ongelma, mikä meillä on laajasti. Eli meille myydään semmoista kuvaa, missä kun asiat vedetään näiden ihmisten pirran mukaan ja kaikki tottelee niitä kaikessa, niin silloin eletään dialogissa. Ja sitten jos ne ei saa tasan, mitä ne haluaa, että ne ei saa käytännössä ilmaista työvoimaa tai muuta, niin kaikki muut pistävät kapuloita rattaisin Suomen parhaan edestä. Ja sitten me mietitään, että mitä se Suomen paras on, niin ei se ole ainakaan köyhä, eikä se ole ainakaan 90% kansalaisista. Että se on taas joku tämmöinen ihmesymboli, mikä sinne on määritelty Suomen parhaaksi, josta meidän pitää nostaa itsemme tai jotakin. Että täytyy suostua ja tämä sanelu, se on Suomen parhaaksi, se on vapautta ja dialogia. Sitten jos ei kaikki mene ihan tasan niiden pirran mukaan, niin voi voi. Ja tämä on tietenkin semmoinen, että me kaikki tunnetaan ne uskonnolliset julistajat, jotka on sellaiset poliittinen epäkorrektius, sen nämpäppäys. Voidaan niin kuin uhkailla ihmisiä ja voidaan pakottaa ne kirkkoon. Ja se on vain kulttuuria, ei ole ollenkaan uskonnon harjoittamista viedä lapsia kirkkoon ja soitattaa sinne 5-6 virttäisen yhden uskonnon tilaisuuden kanssa. Ei ole uskontoa ollenkaan, se on pelkästään koulun tilaisuus opettaa suomalaista kulttuuria. Sitten samat kaverit on jostain toisesta suupielestä huutamassa, että Suomi on kristillinen yhteiskunta. Ja sitten ne ei niin huomaa, että mitä ne tekee tässä. Tai todennäköisesti ne tietää. Ne vaan haluaa tallata, se on se juttu. Ja sitten ne ihmiset ei yhtään itse kestä sitä hakkaamista. Ja se onkin aika hauskaa, että silloin kun joku valittaa vihapuheesta ja siitä, että tulee tällaista normaalia persupalautetta, missä niin kuin hirsipuut kiikkuu ja kaikkea, niin että tämmöinen ei ole ok. Niin se on sellainen, että sananvapaus, poliittinen epäkorrektius, hirveä sensuristi. Mutta sitten annas olla, kun joku sanoo semmoisia ilmaisuja, kuten että hyppää järveen, niin nämä ihmiset uhriutuu, että se on niin kuin itsemurhaan kehottamista tai jotain muuta. Ja sitähän on tullut, eli kun siellä on joku Halla-aho vetänyt siitä, että livie itku ja vassari itku on kauneinta musiikkia, ja sitten tehdään meemiä, ja sitten kaikki jakaa sitä, niin se on ok. Mutta siinä vaiheessa, jos mä sanon, että persu itku on kauneinta musiikkia, niin se on uhkaus. Mä oon silleen, what the fuck oikeesti ihmiset? Ei näin. Meillä oli tässä keskustelua siitä, miten tämmönen kellari-imaami oli käyttänyt hyvin epämiellyttävää puhetta ja miten hänellä on sellaisia tavoitteita, että saadaan sharia-laki Suomeen ja kaikkea muuta tällaista. Ja tästä ollaan sitten hyvin voimakkaasti huolestuttu erityisesti perussuomalaisten puolella. Osa syyhän tähän tietenkin on se, että ne on vähän pulassa siinä mielessä, että kesällä ne valitti, että eikö voida puhua hyvästä hallitusohjelmasta, mutta kyllä se vaan vähän vaikuttaa siltä, että tällä hetkellä niiden olo on semmoinen, että ne toivoo niin kuin oikein hartaasti, että ei puhuttaisi siitä hallitusohjelmasta ja mitä se tekee ihan oikeille ihmisille. Että siirryttäisiin sen sijaan puhumaan vaikka kravattivalinnoista tai natsismista tai mistä tahansa muusta. Että se hallitusohjelman sisältö ja sen leikkauslistat ja muut, niin ne on tällä hetkellä semmoisia, että ne ei halua vastata niihin liittyviin kysymyksiin. Ne välttelee sitä ja ne näyttää tosi noloilta kaikissa tilanteissa, missä ne tulee näiden juttujen kanssa esiin. Ne on niin noloina, että ne on jopa joutuneet väkisin tunnustamaan, että joo, lupaukset on tullut petettyä. Ja tässä ilmapiirissä tämä imaami on tietenkin Jumalan lahja, koska tässä nyt on semmoinen yksittäistapaus, josta on hyvä yleistää. Itseäni tämä tilanne huvitti seinä mielessä, että mä törmäsin siihen ensimmäistä kertaa semmoisessa somefiidissä, joka vähän availi niitä sen mielipiteitä. Ja mä luin sitä listaa pitkään ja mä luulin, että se on joku Päivi Räsänen tai joku muu vastaava. Ja sit meillä niin kuin puhutaan, että muslimit ei integroidu maahan. Ne on integroinut maahan niin hyvin, että niitä ei tunnista näistä päiviräsäsistä, jotka sanoo, että on tärkeää olla kristitty, että pystyy integroitumaan Suomen kanssa ja kaikkea tällaista. Hänhän on halunnut etusijaa antaa esimerkiksi kristityille pakolaisille ja kaikkea muuta tällaista. Ja on se aika hupasaa, että tämmöinen länsimainen ajattelu on saatu niin pitkälle mukaan tähän kuvioon. Mutta tietysti tämä ei ole sattumaa, eli mehän tiedetään, että se jihadismin välillä on tämmöinen hyvin hämärä yhteys länsimaisen ajattelun nimenomaan tämmöisen tietyn tyyppisen eksistenssifilosofian kautta. Ja tämä ei ole niin mikään mielipide, vaan me tiedetään, että se aatevirtaus on mennyt silleen, että tämä tietty tömähtäminen länsimaiseen
eksistensiaalifilosofiaan on johtanut islamin ongelmallisoitumiseen hyvin monissa paikoissa. Ja tämä kokonaisuus on semmoinen, että mua huvittaa niin paljon, että tekisi vaan mieli laittaa jotain näitä lausuntoja, mitä on tullut näistä imaamin mielipiteistä ja vaihtaa se muslimi, niin kuin kristityksi ja näin edespäin, koska ne argumentit pätee täsmälleen yhtä hyvin täsmälleen samoista syistä. Se on tämmönen hupasa asia. Tai sitten se on vähemmän hupasa asia, en tiedä, mutta kellari-imaameita on kiva jahdata. Ne tuottaa vähemmän ongelmia kuin erinäköiset terroristit, jotka tässä nyt on kovasti ollut nousemassa viime aikoina. Se on muuten jännä, että terrorismipuheista silloin aikanaan puhuttiin niin paljon ja se oli kauhea aihe. Ja sitten puhuttiin niistä rikosten yli- ja aliedustuksista. Mutta tällä hetkellä, jos me puhutaan tämän vuoden ja viime vuotten terrorijutuista Suomessa, niin entisillä persulaisilla ja tämmöisillä kämmyläisillä, niillä paitsi on se yliedustus siinä tilastossa, niin ne on koko tilasto, ne luo sen koko tilaston. Sen, niiden toiminnan ulkopuolella ei oikeastaan ole mitään. Se on oikeastaan aika jännää. Vai tuleeko sulla mukaan mieleen joku antifan Suomessa virittämä rikollisisku tai joku muu vastaava? Eipä taida tulla. Jännä juttu. Sitten meillä on tietenkin tämä paljon puhuttu lakien soveltaminen ja meillä on nyt tämä hyvä hallitusohjelma, jota pistetään pystyy hyvin voimakkaalla nopeudella ja tähän on liittynyt sitten esimerkiksi tämmöistä käsittelyajan leikkaamista. Ja tässä on hyvin hämärä tilanne nimenomaan se, että kysymys on siitä, että miten nopeasti näitä lausuntoja on pakko antaa. Eikä välttämättä siitä, että onko ne huonoja lakeja. Et riippumatta siitä, että onko ne lait hyviä vai huonoja, niin meillä on tässä tämmöinen kirottu tilanne, missä saattaa olla laki, jossa on tuhansia sivuja, joihin sun pitää saada kannanotto. Sun pitää selvittää niiden kaikkien kohtien, joka ikisen rivin, joka ikisen lauseen lainmukaisuus. Sun pitää selvittää niiden seurannaiset ja muut vaikutukset ja muut hyvin nopeassa aikataulussa. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen varmaan virkamiehille, koska niillähän on se virkamies vastuu kaikesta siitä, mitä ne tekee. Ei siitä, mitä ne jättää tekemättä. Ja tässä mielessä mulla on se, että jos mulla tulee se, että sulle on pakko tulla lausunto 3 päivässä, ja sitten mulla annetaan 3000 sivua tekstiä, niin mä tiedän heti, että mä katson vaan sitä, kuinka nopeasti multa vaaditaan se. Mä leimaan sen ei hyväksytty liian lyhyt käsittelyaika ja mä lyön sen. Mulla menee tuohon päätökseen 5 sekuntia. Mä käytän sen siihen sitten, että saan tehtyä jotain ajan kanssa. Ja mun mielestä on se, mitä tässä pitää tehdä, koska näin nopeat käsittelyajat. Jotkut ihmiset on kysynyt, että miten tämä on laillista. Mä menisin niin pitkälle, että mä kysyisin, onko se laillista. Ja jos se ei ole laillista, niin ketkä lähtee linnaan tästä rikoksesta? Toivottavasti mahdollisimman moni. Mutta tähän loppuun on tosiaan hyvä huomata, että meillä on aika mielenkiintoinen tämän sanelupolitiikan henki, missä ideana on se, että vaalit olisi vaan sitä, että annetaan äänet ja sitten puolue päättää ilman jarruja 4 seuraavaa vuotta. Ja kaikki kritisointi, jarrutus ja muu, niin se on epädemokraattista. Riippumatta siitä, että onko nämä ihmiset, jotka on tullut äänestetyiksi esimerkiksi pitäneet vaalilupauksensa niin kuin miehet, vaiko ovatko jättäneet ne toteuttamatta niin kuin munattomat, kunniattomat pikkupelkurit, joita perinteisen suomalaisen lainsäädännön mukaan ei saisi edes päättämään omistaan saati muiden asioista. Ja tässä hengessä on ihan oikeasti tajuttava se, että jos olet sitä mieltä, että lakkoilu on demokratian ohittavaa toimintaa, samoin kuin mielenosoittaminen, jossa esimerkiksi vaaditaan hallitusta eroamaan, niin sä oot fasisti. Ja jos sä et ymmärrä, että sä oot fasisti selkeä, kun sä vastustat mielenosoittamista ja esimerkiksi työtaistelutoimia tai muita, niin sä oot tyhmä fasisti. Tää on vastaus kysymykseen, mitä te olette, jos teillä on tällaiset mielipiteet.